Työlä. Joku hillillä on 200. Kaapu ihan rauhassa. Meillä on puun eri puolet käytössä. Se on sillä lailla lämmintä, että heti se kyllä sulaa se lumi. No. Niin, ei täällä sormet hikoile. Niin toinen. Sitä ei näkynyt, se oli jossain tuossa reunassa. Ristiin rastiin.
kielletä. Tänne maa sinne alkuun. Tää on hyvää paanaa kävi. Ei. Ei tässä rannassa olisi. Tässä on monttu. Niin. Ja täällä menee. Sanoisin, että tässä on niinku kävelty. Mut tuollahan on. Ei niinku tuo siakka rannan näköistä tuolla vasemmalla. Menee täällä rannassa polku. Siinä on taas ihan komea juuri kääntynyt pystyyn. Ja hiekka ranta. Tää on huono suunta. Tuossa on jo niin vähän. Vai pääseekö ei tää?
jano. Kato, sillä on jano. Siinä on se kiva tikkuja, mitä mukava ottaa suuhun. Niin, mitä? Puhet järveen hyppää. Vaikka oltiin narussa, mutta voi tulla viileä. Tai sitten keo juttu loppuu tähän. Se on se vaahto, mitä se jahtaa. No se ei oo paha asia, kun hänen koko koira meis sinne. Kerrankin on iso vesiäste. Kaapo! Kaapo! Käpy. Niin, nyt on hiekka käpy. Mennään kaapa. Niin. Noin. Ja nyt. Noin. Ja siinä on laskuvirta. Niin jos minkä yli ne portaat meni, tai se silta. Aivan. Näin. Vähän tolla aikana. No oli se vähän pehmeä tuosta rannasta. Thank you.
Me liikuttaa täällä punainen. Toi, sit se punainen. Mulla on kyllä 3,5. Suuntaan kyllä oikein. Noni, Kaapo, mene. Noni. Mutta. No joo, se on kyllä se järvi. Sama 70. Suon porsu vähän tuoksahtaa. Tää
pahin reitti. Tätä pahinta maastoa, mitä on kuljettu. Niin paha olla. Jos sulla oli jo koira sylissä, niin mä voin mennä eiltä. Sulla on tinkä mahalta. Niin. Paikka. Istu. Istu. Niin. Siinä on määrän näköistä. Mitä on? Ne. Joo, mulla on puoli. Ja nyt on siitä, kun siinä onkin maa on korkeammalla. Määrittele mitenkään.